Moikka! Mä ajattelin tehdä tämän mun ensimmäisen videopostauksen tänne, kun lupasin sen keskiviikkoon mennessä tehdä. Esittelyvideo. Eli mä oon Emilia. Mä asun Pyhäsalmessa. Pyhäsalmi on Pohjois-Pohjanmaalla Oulun lähellä. Tänne tästä Ouluun on ehkä joku 150 kilsaa, en tiedä yhtään. Mä oon 17-vuotias. Mä käyn tuossa Pyhäsalmessa ammattiopistoon ja mä käyn siinä kivirakentajaksi. Siellä opetellaan siis tekemään kaikkea kivistä, kaikkea hienoa. Mulla on sinne mulla on koulun puoleltakin blogi, siellä voi käydä kans katselemassa niitä mun töitä. En mä nyt sinne ole hirveästi laittanut mitään, mutta on sille jotakin. Ja sitäkin pitäisi päivittää. Mä en ole kauhean hyvä puhumaan millekään kameralle tälleen, mutta kuitenkin, että jos ette saa kunnolla selvää, niin se on ton musiikin vika, koska mun pitää pitää sitä vähän isommalla, koska mä en halua, että kun mulla on poikaystävä tuolla sohvalla, niin mä haluan, että se kuulee kaikkea, mitä mä sanon. Vaikka se kyllä varmasti katsoo tämän videon, mutta ihan se ja sama. Kuitenkin se on tosi ahistava. Eipä mulla tässä sen kummempia silleen, että minä asun tosiaan tämmöisessä tosi pienessä yksiössä. Kerrostalo, 3-kerroksinen. Tosi perseestä asua täällä. Anteeksi kiroilu, tai eihän se ole kiroilua, mutta kuitenkin. Eipä mulla ole sen kummempia, en viitti tehdä tästä sen pitempää, että tänne voisin mä kertoa vielä, että mistä mä tykkään ja mistä mä en tykkää. Eli mä en tykkää hämähäkeistä, ne on ihan helvetin ällöttäviä. Ja mä tykkään Janista, karkista, sipseistä ja kaikista tämmöisestä hyvästä. Mä tykkään mun koulusta, mun koulukavereista, kaikista. Ja mä tykkään asua täällä. Vaikka onhan se tarkoituksena muuttaa täältä pois sitten, kun on käynyt tuon koulun loppuun. Että varmaan Tampereelle päin muutan, että siellä vaan sitten varmaan jotakin korkeakoulua käyn. Tai ammattikorkeata. Mutta joo, eipä siinä sen enempää, että en viitti tehdä tästä pitempää, että ei sitten tule hirveen tylsä video, kun mä en osaa hirveän kertoa itsestäni mitään sen enempää. Eli nyt te voitte laittaa mulle ideoita, että mistä mä teen videopostauksia. Esim. Vaikka jostakin vaatteista tai jostakin ihan mistä vaan mä meikkaan. Tai jos joku haluaa jotakin kuulla mun kavereista tai jotain, tai mun poikaystävästä, niin. Joo, mulla on tällä pieni tuholaisongelma, se kissa, mulla on 2 kissaa, niiden nimi on Siru ja Minttu. Ja Minttu on puolivuotias ja Siru on sitten, onko se 4 kuukautta? Mä en muista ennen. Mutta se meinasi äsken syö mun sipsit. Helvetti. Anteeksi. Mutta joo, mä lopetan tältä erään. Laitetaan sitten seuraavaan videoon, sitten kun tulee aiheita. Kommenttia saa laittaa, että minkälainen tää video teidän mielestä oli. Ja että kuuluuko äänet ja muut hyvin. Että kuuluuko niitä ollenkaan vai kuuluuko niitä vähän. Ja niin. Että ei sen enempää.